Tervehdys! Hei, kuulkaas. Tervetuloa uuden Rainantyön pariin. Tätä videoa ollaan tehty yhteistyössä Shimano Nordicin ja Shimano Service Centerin kanssa. Karkkilan puski tossa tovi sitten pikkasen takatalveen, mutta oli se silti pakko lähteä vähän polkuja mittailemaan sähköpyörällä ja katsoa, että miten se toimii. Ja mukavaahan toi meno, vaikka välillä pikkasen liukasta oli. Mutta pakko se on sanoa, että kyllä se meinasi vähän naaman nyrpeeksi vetää, kun tämmöistä kylmää märkää lunta tipahtaa niskaan. Eikä se yhtään helpottanut, kun tuon vastasataneen lumen alla on jäätä. Joten ei muuta kuin äkkiä kotiin ja fillari talliin odottelemaan, että lumet sulaa ja polut kuivaa. Joten käydääs peremmälle fillaripäiväkirja fillarikellariin. Ja istahdetaan pikkaseksi aikaa jakkaralle, niin mä näytän teille, että mitä mä oon oikein päähäni saanut. Eli kysymyksessä olisi Linkglide. Ootteko moisesta kuullut? Tämän videon parissa sitä itse on tässä pitkinä talvisina päivinä viettänyt aikaa useampaankin otteeseen, koska tää on aika makeasti tehty. Ja toki tutkinut myös sitä, että mitä lisäarvoa toi Linkglide voisi omaan tekemiseen tuoda. Linkglide-osasarja sopisi myös tonne bikepackin touhuihin ja älyttömän hyvin. Duden sitä on kans miettinyt, mutta valitettavasti tätä ei vielä saa 12 lehtisenä pakkana. Tuo on pikkasen järeempää tekoa, eli sehän tuo niin kuin snadisti painoa pyörälle, mutta se antaa kolminkertaisen kestävyyden, jolloin se sopii niin kuin sähköpyörään kuin nenäpäähän. Koska sähköpyöräilyhän on tosi rankkaa sille voimansiirrolle. Että toi sähköavusteinen moottori kyllä rasittaa voimansiirtoa ihan tarpeeksi. Mutta ei siinäkään vielä kaikki. Samalla kun vaihdetaan Linkgliden kilkkeet kohdilleen, niin Canyon Spectral on saa myös sähkövaihteet päällensä. Mutta jos suakin niin alkaa nappaamaan nämä hommat, etkä halua fillarikellarissa alkaa näitä itse nakuttaa paikkaansa, niin täältä on helppo löytää Shimanon sivulta niin kuin EP8-moottoriin sopivat kilkkeet, mitä sitten niin kuin sä tarvit tuohon hommaa. Ja tosi näppärää on myöskin tällä sivustolla, että tää on tämmönen etsin lähin Shimano Service Center, jolloin sä pystyt näppärästi valitsemaan, että millä säteellä sä haluat löytää sen sulle sopivan paikan. Ja tässä tapauksessa, kun itse hakee sähköpyörään huoltamoa, niin sittenhän täältä valitaan vaan tää e-bike. Ja Haakan pyörähuolto osoittautuu itselle tärkeäksi. Ei pelkästään sen takia, että se on niin kuin mukava etäisyyden päässä tuosta omasta torpasta, vaan sen takia, että Haakan pyörähuolto on myös virallinen Canyon huoltamo. Joten hyppääs kuules tämän videon pari ihmettelemään, että miten tuohon Linkglide-osasarja lyödään kiinni ja miten toi sähkövaihteet siihen istuu. Joten tervetuloa uuden videon pariin ja käydään peremmälle Haakan pyörällä. Morjesta. Kas tervehdys. Tervetuloa. Kiitos. Mahtuuko tää tänne sisään? Vähän joutuu helposti. Mitäs tälle tehdään? No niin. Hei. Tällehän olisi nyt tarkoitus tehdä niin kuin ensihuolto. Joo. Ensihuolto tälle pyörälle ensi alkuun. Ja samallahan se ensihuolto on helppo tehdä, kun siihen pikkasen pistetään uutta kilkettä samalla. Joo, kyllä. Sulle oli tänne tilattu ne Shimanolta ne Linkglide-osasarja. Juuri ne. Niitä mä oon pitkään kuolaillut ja ihmetellyt, että ne vois sopia tämmöiseen niin kuin sähkäriin loistavasti. Sais vähän kestävämpää Kyllä, joo, kyllä. Siinä on Linkglide-pakalle luvataan 300% pidempi käyttöikä kuin tommoselle tavalliselle pakalle. Joo. Ja sähköiset vaihtajat sopii sähköpyörään oikein hyvin, että ne pystyy ottaa moottorilla sitten sähköä. Kyllä. Ehkä tässä välissä me voitaisiin höpötellä vähän, että mitäs Haakan pyörähuolto Konkelejoitsille tarjoilee? Joo, eli me ollaan niinku, huoltoliike ja varaosa on se, mikä on niinku meidän ydinosaamista. Ja huolletaan pyöriä ihan laidasta laitaa, on
on peruspyörää, on sähköpyörää, maastopyöriä, sitten on myöskin triathlon pyöriä ja joo. sen sellaista. Että ja ollaan myöskin Canyonin merkkihuolto. Kaikille kammenpyörittelijöille löytyy niin kuin huolto täältä. Kyllä löytyy, joo. Ja ilmeisesti teillä on aika kattava osasarjat täällä valmiiksi niin kuin hyllyssä, että ei kaikkea tarvitse niin kuin odotella pitkään. Kyllä. Joo. Ja hän mainio, että tämä onnistui tälleen näin, että etukäteen otin Service Centerin sieltä sivulta, niin kuin löysin teidän puljun ja oltiin yhteydessä, niin toi osasarjan tilaus onnistui sitten helposti tänne. Ja nyt päästään sitä sitten tänään lyömään kiinni tähän. Kyllä. Loistavaa. No niin. Pyörä pukilla ja nyt aletaan pitemmittä puheitta sitten käymään vähän Linkglidea läpi. Itselle tuli vähän yllärinä se, kun osasarja alkoi miettimään ja ihmettelemään, että se ei riitäkään, että sä pelkästään sen takapakan vaihdat. Niin mitä eri palikoita sun pitää vaihtaa manuaalipyörää kautta sitten sähköpyörää, kun sä alat tämmöistä suunnittelemaan? Joo, eli Linkglidea asentaessa tarvitaan tosiaan se pakka, sitten pitää olla sille pakalle sopiva ketju ja mielellään myöskin eturatas tietenkin, mutta sen lisäksi tarvitaan sitten tietenkin takavaihtaja ja takavaihtajan kaveriksi sopiva vaihdevipu. Ja sitten sit meillä on täällä, tämä on nyt DI2-sarja, niin tähän on sähköjohdot sitten mukana ja näitä on myöskin niin kuin vajerivetosta olemassa myöskin. Niin, eli manuaalille saa sitten myös Linkglidea. Kyllä. Ja DI2 saa myöskin manuaaliselle, mutta siihen tarvitaan erillinen akku. Okei, joo. Ja sitten meillä on täällä sulle vähän polkimet. No niin, aivan loistavaa. Ajatuksenahan on, kun miksi mä pyörän tänne toin, että samalla tehdään vähän niin kuin ensihuoltoa. Että mä oon viime syksyn ja talven ajanut pyörällä, kilometrejä on tullut ihan hyvin, niin vähän voisi sitten samalla katsoa, että miten toi ajetut kilometrit on pyörää kohdellut. Joo, eli pyörästä, niin varsinkin sähköpyörä syö voimansiirtoa paljon nopeammin kuin luomupyörä. Ja se Linkglide on siihen just passeli sen takia, että se pakka kestää paljon pidempään ja ketju kestää pidempään. Ja tästä pyörästä me nähdään, että tällä ketjumitalla, että kyllä sulla on ihan hyvin kilsoja tullut sinne. Niin. On painetta annettu ketjulla. Joo, ne on ihan vaihtokunnossa. Kyllä. Ja periaatteessa kuluneisuuden puolesta pakkaa ihan vielä tarvitsisi vaihtaa, mutta ketju alkaa olla kyllä ihan valmista tavaraa. Yes. No niin, eli mä annan sulle työrauha, niin alapas vaihtaa kilkettä siihen, niin katsotaan sitten, miten homma toimii. Joo, mä laitan hanskat käteen ja rupean hommiin. Joo.
Terve kaikille. Tervetuloa Haakan pyörähuoltoon pyörähuolloille. Fillaripäiväkirja koodilla tämän kuun loppuun mennessä varatuille huolloille 10% alennus. Nähdään Haakan pyörähuollossa. No niin. Siinä se nyt olisi. Mutta ennen kuin nostetaan toi fillari pois tuosta pukin päältä, niin käydään vähän läpi, että kun sait just noi vaihteet tuossa vaihdettua ja vielä ilman käsiäkin, niin käydään nopeasti läpi, että mitä uutta noi sähkövaihteet nyt toi tähän mun pyörään. Joo, eli ensinnäkin se, että vaihteet ei jumita, kun vajeri ei jumita missään siellä. Ja sitten sulla on nyt siellä se automaattiasetus, tai sulla on 2 eri automaattitilaa niin kuin, tielle ja poluille. Ja sitten sit on free shift, eli se tekee sen, että sä voit vaihtaa ilman, että sun tarvii polkea. Se kone pyöräyttää ketjua pikkasen eteenpäin ja vaihde vaihtuu. Kyllä. Aika huikeita juttuja, että en oikein malta odottaa, että noissa pääsee nyt sitten käytännössä kokeilemaan, että miten niin kuin fillarin automaattivaihteet toimii. Joo. Tosi mielenkiinnolla odotan. Se on jännittävää. Joo, mutta vähän epäilen, että varmaan pitäydyn manuaalissa, mutta onhan se nyt pakko kokeilla, kun semmoisia herkkuja toi EP8-moottori nyt tarjonnalla sähkövaihteilla. Kyllä, innolla odotan kyllä käyttökokemuksia. Yes. Siinä onko nyt pyörä valmiina? Kyllä, valmista tuli. Kyllä, ja vähän aikaa siinä kesti. Joo, siinä olikin vähän kaikenlaista. Joo, vähän kiittelin tuossa, etten alkanut itse tuolla omassa fillarikellarissa sitä ropaamaan, kun sun työskentelyä katsoi, niin toihan piti pistää melkein ihan atomeksi asti. Joo, siitä joutui tuon moottorin pudottaa alas, että sai johdatukset tuoda sieltä välistä. Ja tässä kyseisessä mallissa joutui vielä sitten takaiskariakin vähän irrottamaan, että saatiin ne johdot sieltä menemään. Kyllä. Eikä siinäkään ollut sitten vielä kaikki, kun saatiin pyörä alas pukilta. Niin... Joo, ei siinä kaikki, että sitten pitää vielä tietokoneella hyväksyä se muutos sinne niin, ja sitä ei oikeastaan kukaan muu kuin Shimano Service Centerit pystykään tekemään sitten. No niin, nyt on sitten fillari valmis poluille. Niin, pysykää siis Fillaripäiväkirjan kanavalla ja muistakaa toki tilata Fillaripäiväkirjan YouTube-kanava, jos et ole sitä vielä tehnyt. Joten kireitä ketjuja kaikille, turvallisia polkuja ja tulkaahan pyörähtää Haakan pyörähuollossa myös. Mutta lisää tästä pyörästä ja noista sähkövaihteista ja palikoista sitten tulevilla videoilla. Varmasti palaan tämän pyörän kimppuun niillä. Mutta nyt se on niin kuin tikissä, joten mä lähden sitten vaan tästä kotia vaihtamaan siihen vähän niin kuin suvinakit alle. Nastat joutaa jo pois, kun pääsee kohta tuonne kuiville poluille menemään. Kyllä, ole hyvä ja turvallista matkaa. Hei, kiitos paljon.